No niin, terve taas kaikille Sokarbier täällä ja tänään me aloitetaan Subnautica-sarjaa. Paina mitä taas näppään liian. No niin, suojataan. Suojataan sitä OG. Launch in 3, 2, 1. Aurora. No, saatiin turpaa pellistä. Nyt meillä on halkeava näköis, vai ei? Tulipalo. Palo sammutin. Ai. You have suffered minor head trauma. This is Mä heräsin justiinsa. Kello on 7:07 aamulla, niin ääni on vähän tämmönen, niin alive on an alien world. Please refer to the databank for detailed survival advice. Good luck. Mä oon siis kyllä pelannut tätä peliä ennenkin, mutta tää on mun ensimmäinen kerta, ei eka kerta kun kovaa juttua. Ensimmäinen kerta kun mä tein tällaisen sarjan tästä pelistä. Mä oon siis joskus 2020-luvun. 2020 vuonna niin oon tehnyt Subnautica-video, mutta se oli vaan jostain mun random kreatiive maailmasta. Tää on nyt mun ensimmäinen survival homma, mä sain joku achievementin. Okei. Ensimmäiseksi hankin vettä, koska se on tarpeen. Mä oon aika paljon pelannut tätä luovalla tänne, Mä oon aika paljon pelannut luovalla tässä viime aikoina, niin saatan jossain vaiheessa unohtaa, että mä selvitellyn. Kiitos. Mä hankin ruokaa ja vettä nyt ekaan. Ruokaa tarvii kyllä kipeästi pelissä, sitä kuluu. Sitä kuluu aika paljon. The fabricator coats small organisms while disposing of the skeletal structure, bodily fluids, and internal organs, thus rendering them safe for human consumption. Tätäkö mä en voi käyttää? Joo. Katsotaan nyt, että se on rakkokala, let's go. Saan vettä. Ai niin, tässä tai kiva bugi, että jos menee alle, tänne jos menee yli 0 metrin korkeuden tässä, kun vaikka on veden pinnan alla, niin silti niinku, niin saa happea. Okei. Tälleen kattokaa. Panokkaa heti. Mä oon veden alla ja mä saan happea, No niin, katsotaan vähän kalkkikiveä, niin saadaan asioita. Your probability of survival has just increased to unlikely but plausible. Mitäköhän voisi tehdä ensimmäisenä? Koska niin en oikein tiedä minkä pitäisi craftaa ensimmäisenä tai niin en osaa päättää minkä craftaa ensimmäisenä. Mä ajattelin skanneria ekaksi.
Pitäisikö ottaa skanneri, koska sitten mä pystyn skannaamaan noita kaikkia sirpaleita ja mä saan sitten enemmän blueprintteja. Mitä skanneri vaatii? Akku ja titaani. Mitä akku vaatii? Missä on akku? Voiko happo sieltä joku pari malmi? Ei oo paha, hei. Saa heti tehty. 2 happo sieltä mukaan ja... Nyt eräs sätkii, kun kertaa vettä. Vettä siitä. Kiitos. Noin. Meillä on vettä. Tää skanneri. The scanner can be used to synthesize blueprints from salvage technology and record alien biological data. On normaali vie. Vital signs continuing to monitor. Okei. Hetkinen, mitä meriliidi vaatii? Vaatii ihan vittu akkua, kun se syö niitä. Ohjaimet. Mitä tää vaatii? Tuntevat tuota raaka-ainetta. Oi ihana. Pitää mennä niitäkin nyt skannailemaan. Mun mielestä täältä päivänä, missä Aurora? Aurora on tuolla. Aurora on tuolla noin, niin... Mun mielestä jossain täällä päin pitäis olla... niitä... meriliitimen sirpaleita. Muistaisin ainakin näin. Pitäis tää isompi happipullo jo kyllä ekana, koska tää happi ei kyllä riitä mihinkään. No näin. Mitäs vaatii happipullo? Muistaakseni se oli vaan titania, saatan olla aivan väärässä. Joo, 3 titaania, mulla on vain 1 titaani. Häh? 1 titaani? Eikö mä ottanut sitä vähintään 2 mukaan? Näköjään mulla on vain 1. Ai niin, mä voisin muuten syödä. Come here, mä voi. Kiitos. Niin. Ei kun niin, mähän voin muuten skannata metalliremus. En halua mennä tänne. Katsotaan nyt. Hetkinen, mä voin muuten sinne alueelle, missä niitä vaanioita se on. Oi. Mä muuten sinne alueelle, missä niitä vaanioita, koska... sieltä löytyy... metallirumua aika paljon. Mä en varmaan vielä mene sinne, koska mä varmaan kuolen niille vaanioille siellä. Koska mä en oo mikään se survival pelaaja. Mä oon enemmän semmonen kreatiivinen pelaaja. Mä pelaan sitä. Ja joo. Ja katsotaan kuinka pitkälle päästään tässä näin ja... kuinka... joo. Pekka-kala perkele. Pekka-kala. Rär. Nyt. Kiitos. Mä vedän Pekka-kala. Tänne. Kiitos. Noin. Nyt mulla pitäisi olla ihan tarpeeksi. Tarpeeksi raaka-aineita. Tohon happipulloon.
No ja happipullo. Huomattavasti parempi. New blueprint acquired. 2 lasia titani hopeamalli. Mitä lasi vaatii? 2 kvartsia vaan. Sehän on... sehän on hyvä. Sitten 4 titania ja hopeamalmi. Ei ois paha oikeastaan. Niinku... Ei oikeesti oo paha. En näe mitään pahaa. Täällä tulee yö. En näe. Huono homma. Hetkinen. Eikö se ollut sitä, että mä tarviin vaan lasia ja akun tohon lamppuun? Joo, akun ja lasia tarviin pelkästään tohon. Pitää vaan löytää kvartsia täällä piivässä, mutta onneksi ne hohtaa silleen jännästi. Niin, niitä nyt löytää silleen sen helposti. Tuolla luolassa ainakin oli 1 kvartsi, mutta mä en tonne halua mennä, kun siellä on kuitenkin pommikaloja ja mistä mä en tykkää. Ne on ärsyttäviä. Joo, puhelin. Sillä oikeastaan äänet pois, kun me niitä tarvii enää nyt tänä aamuna. Kuvaan videota, ettei häiritse. Jos saattaa tulla jotain herätyksiä, että joo, mun puhelimessa niin alkaa niistä sitä häiriintyä. Pikkusen tässä on matalaa. Onko? Siis niin kvartsia pitäisi löytyä nyt melkein joka puolelta. Joka puolelta pitäisi sitäkin löytyä. Jos kannataan näitä asioita. Toitot. Herran jumala. Hetkinen, kun täällä on se iso ihme putkikoralli homma, onks tässä? Mä en yhtään tiedä. Ei toi ainakaan näytä siellä. Okei, nyt alkaa happi menemään alas. Tää ei niinku oikeesti näe yhtään mitään. Mä en tykkää yöstä tässä pelissä. Ja joo, tosiaan mun ei sano, mun mikin laatu on huono. Tiedän sen itsekin, koska mulla on... Tää mun mikki on headset mikki, koska... Mulla ei oo mitään pöytämikkiä. On, mutta se on rikki, niin sitä ei pysty käyttämään, niin mun pitää käyttää mun headset-mikkiä, ja tää on kokenut aika kovia. Meinaa tää on ollut joskus ihan rullalla toi mikki, ja sitten varmaan ärsytyksissä järsinyt on. Kaiken näköistä kokenut. Tääkin toimii silti. Yllättävää kyllä. Mitäs kannattaa ja missä? En tiedä. Siinä on kvartsia, mutta Aish. Sain ottaa rauhassa kvartsia. Let's go. Syvemmälle tonne luolaan en oo menossa, koska mä oon aika varma, että siellä on niitä paukkuja. Tuolla. Joku random hehkuva homma. Tuo aurora näyttää kyllä vähän oudolta. Oudolta, hienolta. Se näyttää vielä hienommalta, kun se on räjähtänyt. Mitä kaikkia mä saan
Niin tuo tarvii 2 vaivasta lasia. No tulis nytten niinku päivä. Detecting increased local radiation levels. Trend is consistent with damage to the Aurora's drive core, sustained during planet fall. No ihan sama, voisin mennä vaan etsimään nyt sitä kvartsia. Se on paljon vaikeampi löytää tälle selviytyä, kun mä oon tottunut tosiaan siihen luovaan, niin se on niin helppo löytää, kun pystyy vaan tekemään merikoja ja sitten mennä vaan eteenpäin, niin se tulee 3 metrisetellä 4 kvartsi hommaa vastaan. Siellä on yksi. Musta tuntuu, että täällä on joku eläväkin. Okei. Tossa. Tuolla on tommonen pommikala. Hate you. Mitä ihmettä nää siniset hommat? Jopa tai merirokkaamma. Otan tästä näin nyt ton noin. Ja joo, mun näppäimistössä saattaa kuulua ääniä, koska tää on semi-äänikäs näppäimistö. Tää on nyt hiljaisin näppäimistö, mitä mulla on. Joo, se ei nyt silleen kuulu, että se häiritsis ketään. Ainakaan mua se ei silleen häiritse. Jos on joku autisti, niin sitten voi häiritä, mut juu. Kvartsia tarvitsen niinku NYT nyt. Missäkään se iso koralli homma on? Se mikä putkikoralli asia tunneli on. Puheenjohtaja jotain. Tää on nyt kaikki metalliromut, niin mä saan mahdollisimman paljon titaania, että jos sitä tarvii, niin ainakin on. Okei, mä oon nyt jossain ihan matkoilta. Niin siis kvartsia. Tänään täällä on sirpaa. Ravian saa sirpalle, sillä saa hyvin ruokaa ainakin. Se ei, mun olisi pitänyt ottaa vapaa mappi, koska sitten mulla ei olisi ollut pulaa sitä ruuasta ja vedessä, koska mä en oikeasti osaa niitä. En osaa niitä ollenkaan. Ei, mitä ihmettä mä teen? Kävin vaan. No niin, missä on minun meriliitimen sirpale? Paljonkohan mulla on investila? Siellä on hyvin. Tällä vaan kun mä kerään tätä metalliromua, niin voi aika nopeasti mennä tukkoon inventaarioon. Eipä vielä, oi saakeli, mun happi on vähän vähissä. 30 seconds. Joo. Ai, noniin.
Okei. Suolakide. En tiedä, en muista mihin sitä tarvitaan, mutta otin nyt kuitenkin. Ei, täällä on näitä fucking torakkahommia. En tykkää niistä niinku siis yhtään. Mutta täällä on hiekkakiveä, se on hyvä asia. Okei. 30 seconds. Joo. No nyt tämä ei hakea hiekkakiveä. Koska mä haluan sitä. Täällä on nyt noita ihmee. Short range scans suggest this biome supports extensive biodiversity and connects to a number of small cave networks. Kiitos. Sitten hopeamalmi, niin. Hopeamalmiahan mä tulin tänne alun perinkin hakemaan. Tossa ei oo enempää. Ja joo, nyt tällä kertaa mä pelaan tietokoneella tätä, koska silloin viimeksi 2020 mä pelasin mun Xboxilla. 30 seconds. Mutta nyt mä pelaan tietokoneella. Joo, mä sain siis tossa muutama päivä sitten sen uuden tietokoneen, mä oon yllättävän lähellä Aurora. Niin siis sain muutama päivä sitten uuden tietokoneen, niin nyt on vähän parempi tietokone pelaamiseen, niin mä voin kuvata videot. Nää siinä ite videolla nää vähän pätkii kyllä, tai sille vähän lagaa, tai jotenkin sille se on jotain 30 fps. Mutta mä koitan saada korjattua se. Ai, täällä on meriliittymä silmällä, let's go. 1/2. Noniin. Merikoin sirpale. Ai. Nyt please hiekkaa, ei kurjaa. Please. Joo. Ai niin, mulla on näitä kalojakin. 30 seconds. Joo. Tää on kyllä tarpeen isommalle hiekkapullalle, siis happipullalle. Oikeastaan nyt voisin mennä takaisin peisille, koska joo, jala alkaa iskemään. Joten joo, ruokaakin voisi tehdä. Tekä sitä säilytettä, sitä säilykeruokaa pystyy tehdä, tai mikä olikaan, että se säilyy pidempään. Oliko se just se, että siihen tarvii sitä suolakidettä? Mä en muista, joten mä otan nyt varmuuden vuoksi vaan mukaan täältä suolakidettä, suomenkieli. No siinä on ainakin rakkokala. Kiitos. Tän siis otan mukaan, jos täältä löytyy. Mut niinku... Where? Mutta muuten... Inventaario täynnä. Mitä mä voin droppaa? Ja se on vaikka happo sinne, koska kyllä me niitä... 30 seconds. Hetkinen, mullahan on muuten vettä inventaariossa. Mene. Niin siis mullahan on vettä inventaariossa. No. Ai niin, se pystyy. Ei mitään ihmettä. Tiputin vesipulloa. Noniin. Oho. Kuppi lähtee kävellä. Joo. Mä menen takaisin tonne noin. Mä en tiedä, onko sukeltaminen vai uiminen nopeampi. Mulla itellä oikeassa nimessä mä sukellan nopeammin. Niin mä totta kai peleissäkin teen sillä. Suolakidettä. Mene. Jos mulla olisi se tää pelin alkuperäinen ihme
happihomma. Tai se ensimmäinen happihomma. Mä olisin kuollut jo 4 kertaa ton. Okei, se on tollanen, mut meillä ei oo tilaa inventaariossa. Okei, siellä on kvartsia ja hyvin. Pari. 30 seconds. Viina. Okei, kohta on jo puoltuntinen video. Herra Jeesus, kun tää aika menee nopeasti. Mut joo, no ainakin tulee hyvän kokoinen, hyvän pitoinen video YouTubeen niinku ekaksi Subnautica videoksi. Okei, täällä tulee olemaan pommikaloja. Enemmän kuin varmaan. Detecting sulfur deposits in the local cave systems. Sulfur is an essential component of the repair tool. Noniin. Inventaari on täynnä, niin jokainen tyhjentää. Voisin tehdä kyllä niitä arkkuhommia kans. Tai niitä, mikä arkku nykinä olikaan. Niitä vois tehdä, koska ne on ihan hyödyllisiä. Please, yksi vielä. Ei, suolakide loppu. Oliko täällä suolakidettä? Ei, mä tyhjennän. Sinne ei kyllä enempää mahu. No ja sitten tuolta noin. Noin. Paistettu, noin. Ei mun tuu takaisin vaan. Täällä on muuten tätä romua, niin jos täältä löytyisi niitä sirpaleita. Siinä on ainakin majakan sirpale. Tuolla ei oo mitään. Majakan sirpale. New blueprint acquired. Onpa iso luola, kattokaa. Mahtiponinen luola. On kyllä. Noin. Meillä on kaikki tähän hetkeen missä tuolla? Nyt meillä on kaikki tähän hetkeen tarvittavat. Okei, mitä toi vaatii? Akkuvoiteluaine, kuparijohto ja titaani. Okei. Kuparijohto. Montakohan kuparia se... Montakohan kuparia sekin vaati? Pystyn tekemään sen jo. Kuparijohtoa. Titaania. Voiteluaine akku. Ei oikeastaan paha. Oliko se yksi vaan? Joo. Voiteluaine. Käydään hakemassa vaikka tuolta. Slov. Ja nyt on näitä vaanioita, jotka tulee tappamaan heitä. Tuolla on nyt tän lähin tollanen ilmehomma. Käy siellä. Miksi sä oot tollaan? Okei. Käytetään tänne.
No voitaan myös kannata. Ei meillä varmaankaan mikään kiire tässä. Noin. Go, go, go. Life on this planet grows in unusually distinct and diverse ecological biomes. Further study recommended. Mene. Mene. Ei, täällä alkaa tulee yö jo. Yö ei edes silleen on paha asia, mutta sitten ei näe mitään. Yö ei oo silleen kyllä vaarallisempi ainakaan tietääkseni, mutta... Sitten tulee pimeätä, niin en näe mitään. Lubricant is essential in construction of vehicles and power plants. Nyt mä teen muutama nyt. Noin. Mitä siihen vielä tarvii? Akku ja akkuvaatimita. Pari malmia hopea hommaa. Vähän happosientä. Hopea hommaa, mikä ihme? Joo. Okei, meriliidin, let's go. Vielä iso akku. Niin. No, mä voin... Mene vaikka. Näin, vielä siitä. Noniin. Nyt päästään tekemään meriliidin, mutta eka tehdään akku. Meriliidin, let's go. The Sea Glide will increase your effective exploration range. For your safety, please pack supplies for long journeys and stay within 5 kilometers of the nearest life pod or habitat. Tässä on akku loppuun, niin sitten pitää varata. Ei. Pois. Okei. Tänään titaania voisin ottaa. Väsyttää, haluaisin nukkua vielä, mutta haluan samaan aikaan tehdä videota, mutta videon tekeminen on kivempaa kuin nukkuminen. Mutta no, en tiedä. Jotkut tapaukset sanoo toisinpäin, mutta... Voisin ottaa vettä vähän mukaan. Noi. Sitten... Mitä ihmeen lootia? Mitä ne vaatii? Miina on semmoinen laatikko. Vai vaatiiko sekin jotain skannauksia? Mitä ihmettä ei tuolla mitään? Tossa! Onpa minäkin kyllä sokea. Sitä 2. On kyllä aika pieniä lokeroita. Mutta no, nää tähän peli alkuun hyviä. Tai siis ennen kuin saa niinku... Mistä nyt? Ennen kuin saa niinku jonkun... isomman basein. No, siellä on mitä on. Noin, enempää mä en oikeastaan tarvii sinne. Nyt mä menen katsomaan, onko mulla kuparia. Koska mä haluan tehdä varakkuja tähän matkalle, koska se on nyt jo 2% kulunut. Okei, mulla ei oo kuparia. Eli mä otan sienen mukaan. Mä en kyllä selviä yhtään mitään tuolla. Mä voin ravausta toska. Noin. Joo. No mä voisin oikeastaan... Noin. Niin en mä tee vedellä ainakaan vielä mitään. Oho. Kulp.
Täällä on pimeätä, joka on ihan ärsyttävää. No niin, nyt toikin ripulo. Okei. Ai. Rupee olemaan päivä. Sanoin mä äsken, että täällä on päivä, joten täällä on ihan pimeä, taisin sanoa. Okei, mä saan titania semmoista skannaa tuolla. Juu. En tee tollakaan mitään. Suolakide esiintymään, en tee mitään. Alkaa vielä. Voisin skannata. Oh my god! Moro. Mä skannaan. No! Mä haluun skannata sut. Bitches Lingli. Niin on mulla. Mitä ihme? Happi meinaa loppua. Oxygen. Happi. Caution. Continued degradation of the auroras. Drive core may result in a quantum detonation. Koko. Varo. Skannaa sun loppuun. Odota. Äsh! Peace. Kiitos. Kvartsia. Mä en oikeastaan muista mihin mä enää tarviin kvartsia, mutta juu. Siin vähän hiekkakiveä. 30 seconds. Paria sain justiinsa. 30 sekuntia. Tää on hyvä, kun mä haluan vaan lähteä etsimään random mineraaleja, niin tää peli ei pysty lukemaan ajatukset, mitä mä tarvitsen. Mä saan vaan random asioita. Koska jos mä haluan jotain tiettyä asiaa, niin sitä ei löydy. Sit kun mä en enää tarvista, niin sitä löytyy kuinka paljon. Esim. Kun mä silloin tarvittiin tätä kvartsia, niin ei löytynyt mistään, mutta nyt ei yhtäkkiä vaan löytyy. Aika jännä. Ajatusten lukijapeli. Mikä sä oot? Bioreaktori. En mä tolla vielä tee mitään. Täällä oikeastaan voisin, koska mä nyt vasta tajusin, että sehän kerran sähköä. Sähköä sun feissiin. Kiitos. 30 seconds. Joo. Ei olekaan kala. Ei olekaan toi. Mikä? Kvartsia. Ai. Päästään takaisin. Tää näyttää kivalta. Ei se on merikoisirvalta. Olisiko hiekkakiveä? Onhan tää. Silver-based wiring kits are an essential component of many habitat modules. Habitat. Just sitä. Noniin. Merikoin sirpale. Mihin se meni? Se katos. Proppaa siihen. Seconds. 2/3. Se on kohta melkein jo tehty merikoin. Aika nopeasti edennyt yhden jakson aikana tämäkin. 40-minuuttinen kohta. Ja myös, paljonkohan vielä? 5 minuuttia. Sitten pitää lähteä kouluun. Eli juu. Okei. Otan vielä pari kvartsia täältä ja... No oikeastaan voisin mennä hakemaan hieman se löytyis niin merikoin sirpaletta. Semmonen olisi mennä aika kiva. Siinä on hiekkakiviä, jos valmidet. Täältä mun mielestä löytyy, mä menen vaan pintahan eka, koska
Happi. Näin, nyt voidaan mennä tonne. Tossa me merikoin sirpale. Vai onko toi vaan bioreaktori? Passing 100 meters. Oxygen efficiency decreased. Local scans show a nearby cave entrance. Depth 90 meters, leading to an unknown environmental biome. Hyvä metalliru. Ei tunnu sitten mikään torakka. Detecting increased foreign bacteria levels in the water. Performing a self-scan is advised. 30 seconds. Miksiköhän täällä on se iso Aurora-hylky, koska sieltä mun mielestä löytyy ainakin yksi semmonen merikoin sirpale. Tuolta ei nyt tullut löytymään mitään. Ai siinä! Let's go. Noin, mikä merikoin sirpale? Ai. New blueprint acquired. Kuituteräsharkko. Pari kyyläkäynnissä hommaa mukaan. Sitten tonne. Ai niin joo, kun mähän varmaan tarvisin siirrettävän telakankin-skannaukset. Joo. Tää pystyy niinku tekemään sen pelitoa. Pommikala. Ok, mutta nytten operaatio ei vielä mikään. No oikeastaan voisi jäädä ensi jaksolla se toi mikä se oli, siirrettävä telaka sirpale hommien skannaus, koska ei riitä kyllä aika siihen. Tarvin 2 lasia. Toinen lasi. Kiitos. Noin ja vielä 4 titaania. Mulla on tällä hetkellä vaan 3. Mutta ja sitten vielä toi. Voi nyt piru. Random rumut tänne. Noin. Sitten. Ja nytten tänään. Let's go. Isompi happi. Paljon. Ai. Nyt on hieno. Nyt on kova happi. Joo, tähän on hyvä. Lopetaan tosiaan tää video. Ja kiitos kun katsoitte tämän videon ja me nähdään ensi videossa ja siinä asti se on moro!